Niin 15 vuotta sitten tässä tehtiin tällaista pientä esikatselua tästä mahdollisuuksista. Ja tämä oli ensimmäinen paikka, mikä meidän piti silloin lunastaa. Se ei pankin kanssa sovittu, se on 400 000, piti olla ylähinta. Ja sitä varten mä keräsin rahat sitten ja meillä oli sovittu, että tämä paikka menee niin kuin Luxemburgin lainan vakuutena. Siellä oli 4 miljoonaa laina, siellä on halpaa 4% lainaa. Et sillä 4 miljoonalla olisi saatu Joutsenranta ja olisi saatu Kefa-halli. Eli silloin meillä olisi ollut riittävät tilat toimintaan ihan eurooppalaisena tällaisena merkittävänä paikkana Venäjällä. Se homma meni pieleen. Venäläisten poikien piti tulla puolella mukaan 200 000 siihen pistää. Ja mä kävin katsomassa Pietarissa ja heillä oli rahat, mutta sitten sinne kävi sillä tavalla, että he tulivat ilman rahoja Suomeen. Ja Aulin piti illalla laskea rahat ja heillä ei ollut rahoja ja sanotaan, rahat jäi vaihtamatta, heillä oli ruplia ja kukaan ei lähtenyt enää hakemaan niitä sitten illalla silloin. Se oli epävarmaa, yli 10 000 ei saanut tuoda kerralla. Siinä oli vaikeuksia ja sillä tavalla meillä sitten meni homma niin kuin tavallaan pieleen. Aamulla me kääntiin 10 vielä pankissa tapaaminen ja pankinjohtaja sanoi, että homma on niin kuin sovittu, eli 400 000 on se tämän paikan ylähinta, että enempää ei voi tarjota. Mulla oli 510 000 markkaan oli silloin käsirahaa. Mä olin edellisenä iltana joutunut, kun pojat tulimaan rahaa, niin mä joudun myymään kuorma-auton ja pikkutavaraa, että saatiin se raha kokoon. Mutta se ei sitten riittänyt. Huutokauppa kun tuli, mä joudun huutaa 630 000 ja meiltä puuttui 16 000 markkaa. Eli mitä se nyt dollareissa oli, 4 000 dollaria. Eli siitä jäi meidän homma silloin kiinni, että tämä paikka olisi ollut avain niin kuin koko systeemiin. Ja tätä vastaan saadulla lainalla, Luxemburgin lainalla, olisi saatu sekä Joutsenranta käyttöön että Kefa-halli. Ja Kefa-halliin taas nämä Novgorodin pojat olisi rakentanut 5004 alumiinihalleja meidän toimintaa, näitä jääkauppoja, näitä tavaroita varten. Siinä oli 4500 neliötä valmista tilaa. Lämmintä tilaa, se oli vakuutusyhtiö tehnyt remontin juuri. Siinä oli 2500 tehty kattoremontti ja olisi ollut valmis heti käyttöön. Mutta näin siinä vaan kävi. Tämän homman paljasti sitten tuo Rautama, Joutsenon kunnanjohtaja, sanoi, että teillä on mennyt pankin kanssa sukset ristiin, että se homma ei toteudu. Me käytiin vielä silloin aamulla 10.12 oli tämä huutokauppa, niin 10 aikaan oltiin pankissa vielä. Niin ja meidän venäläiset sanoi, että tämä pankinjohtaja ei ole rehellinen ihminen, että se on luikuri. Ja jotenkin vaistoi sitä, siinä oli tapahtunut jotain. Ja me oli kai sopinut sitten, kun tämä huutokauppa tuli, niin pankinjohtaja tuli tänne ja hän sitten oli tämän nykyisen omistajan, mikä tämä nyt on tässä tämä kaveri, niin tämän takana. Ja mä huusin sen 630, mutta meiltä puuttui se 16 tonnia aikaa ja annettu seuraavan päivän pyysi, että voitaisiin maksaa, niin ei annettu aikaa. Se olisi ollut mahdollisuus nimismielellä antaa tämä huutokaupan pitäjällä, mutta ei se antanut. Ja tämä Rautama sitä puhui silloin etukäteen edellisenä iltana, jossain yhteydessä oltiin, niin sanoi, että se homma ei mene niin kuin on meinattu, että siinä on jotain nyt sitten. Ja nämä hommat on siis mielenkiintoisia, että en tiedä onko näissä sitten jotain isompaa tarkoitusta vai ei, mutta aika merkillisesti nämä on mennyt. Kaikki menee vähän niin kuin vanhaa latua. Ja tämä nykyinenkin tilanne, että tässä ollaan kuolemassa, niin tämä on nyt jotenkin sitten niin kuin ennustusten mukaista, että pitääkö se tällä tavalla mennä vai ei. Mä en oikein tahtonut uskoa tällaisia ennustuksia, mutta vaikea niitä on muuttaakaan. Tahtoo vaan aina toteutua. Tämä olisi ollut Imatralle merkittävä askel eteenpäin, että meillä kävi silloin 50 autoa päivässä ja ne ostivat Imatralta, jos ne meiltä osti 100, ne osti tuhansilla sitten auton varaosia ja kaikkia muita tavaroita. Se oli Imatralle hyvin merkittävä se alkutoiminta silloin. Imatra olisi merkittävä eurooppalainen rajakaupunki Venäjälle. Onhan se sitä nytkin, mutta se on eri tavalla. Että
Silloin se oli venäläisten tällainen mekka, ne tuli tänne niin kuin pyhinvaeltajat. Se oli heistä kuitenkin 2 jääkaappia samassa paikassa, oli jotain merkillistä, että tästä ei ollut tapahtunut kotona. Entering the Kiuru hospital area. This road leads to the private area of the hospital. Most beautiful Finnish forest. It is peninsula in the biggest lake of Finland, the Saimaa lake system. From here the water routes go inland until 300 kilometers to Kuopio and Iisalmi, 350 kilometers away. And on the other side the connections are to the Atlantic through the Saimaa channel. Now we go to look the buildings a little closer. And here is the parking place. The parking places are scattered also in the surrounding woods, but here is the main parking place. We go to the entrance now and look how the building looks like. The main hospital building. The building was erected in the year 39, just before the Winter War. It is designed by a Finnish architect Alvar Aalto, the most famous Finnish architect. And even today it is one of the most beautiful buildings by Alvar Aalto. And it is in very good condition. Thanks to the communities, local communities who own the building, they have kept it in very good condition all the time, even if it is without any use and even if it is empty. We go around the building, we can see the architectural values of the building. It is really nice building. Like we can see, it has 8 floors and every floor has 20-25 rooms. So there's plenty of room there. The whole area, built area, is 20,000 square meters. This main building and the other assistant buildings. Front of the main building, only in the other angle. Here we can see the architectural grouping by Alvar Aalto. Even if the building is very massive, he made it light and beautiful. This side is looking to south and down very close is the beach of Lake Simon. And in every floor there is big balcony, and also from every window the scenery is very nice. One of the best in the whole Finland. We are still on the back of the building, in the middle of the building. We can realize the size, huge size of the building. And here also in the gardens there is always some trees and some flowers in blossom. The nature is beautiful and the Lake Simon is just nearby. The trees, pine trees, they have very nice vapor. It is very good for health, very good for the lungs. At the back of the building, on the other end, and here is also the view. All the time the lake is near. And accommodation. First accommodation building for the personnel is very close, only 30 meters from the main building. The doctors and nurses, some of them, but always near. There are many of these buildings, about 20. They are scattered around in the woods nearby. Here are some of the garages. From the windows, from the building, you cannot even realize they are here, but you can find all what is needed. There are some garages for the doctors here, and nearby is also the technical center, the heating center. We can go and have a closer look.
Here is one of the doctors' houses. In the hospital there were many doctors, and for the main doctors there were very nice houses hidden in the woods. They can hardly be seen from far away, but when you come close you find very nice buildings. The Finnish custom is many saunas. Now we are going to one of them. There's a nice path leading to the shore, and there is the sauna path. This is a typical Finnish sauna bath on the beach. After the steam bath, people usually go and jump into the lake. Even if it is winter time, they break the ice and make a hole so that they can dive in. And it is very healthy. Everyone is very personal. We have 1 million saunas in Finland, and everyone is quite unique. Too similar there is not. Only the system, the idea is the same, but they are very personal. Here nobody has been jumping into the lake for a long time because there's no bridge anymore. Now we have come to the west side of the peninsula. This is the top of the peninsula and heading to the west. We were before on the south side. A lake is surrounding this peninsula from 3 sides, south, west and north. We can have a look also to the northern side. The lake is very beautiful in the summertime. When the sun is shining, now actually the sun is not shining, but when the sun shines it is even more beautiful. There is again one more sauna. We are heading now to north and we can go and have a look on the beach. Again very personal, typical and very nice location in the corner of the peninsula. There's also grill patio there for the quiet evening, summer nights. Altogether there is 200 hectares of land, awful lot of this beach, and as much as you can see the lake. Here again we have some of the accommodation houses. They are split in the woods so that they hardly can be seen, but when you go close you find them. Tästä me aloittiin silloin 15 vuotta sitten kuvata tuon Ralfin kanssa. Mä myin silloin 96 Venäjälle tuonne Tumeniin. Siellä nämä sotainvalidit, ne oli kiinnostunut tapaamaan suomalaisia sotainvalideja ja tutustumaan jälleen. Ja ne oli kovasti innostunut. Mä olin silloin Tšernobylin-säätiön asiamiehenä ja mä tapasin niitä sitten. Tämä oli $10 miljoonaa silloin tämä pyyntö tästä. Ja pojat sanoi, että se on ihan sopiva hinta. Sitten ne kysyi vielä, että miten sulle. Mä sanoin, että ei mulle tarvitse mitään, että rahasta tee. Sitten ne sanoi, että kyllähän sitä jotain. Sitten mä sanoin, että 2,5 tai 3% ne laskee nuo kiinteistöverit. Ja ne sanoi, että 3% sitten tuollainen Michael Belousov tulee ja tulee torstaina tuo sulle. Piti 300 000 tuoda niin kuin semmoinen sekki sieltä sitten. Mä en tiedä kuinka se olisi tullut sitten, mutta sitten tuo Belousov soitti silloin. Edellisenä sunnuntaina oli tapahtunut hautausmaalla pommiräjähdys. Siellä oli kuollut siellä oli 70 ihmistä ollut kokoontuneena näiden invalidien muistotilaisuutta varten. Siellä tämä rahastonhoitaja oli tapettu, niin sen muistotilaisuus oli. Ja se pöytä, jossa ne juhli siinä oli kananmunia ja riisiä ja mitä siinä oli vodkaa, niin se pöytä räjähti ja jotkut ihmiset lensi 70 metriä siitä. Se oli aika voimakas räjähdys. Tämä Belousov sitten sanoi, että hän on Hannoverissa nykyään. Hän soitti joskus sieltä ja sanoi, että hän ei uskalla Venäjälle mennä. Hän on nyt Saksassa itse kokonaan.
tämmöistä. Hän sanoi, että se oli tämän turvallisuuspoliisin järjestämä pommi-isku, koska nämä veteraanit halusivat itselleen näitä etuja, eläkkeitä ja kauppaetuja, privilegioita ja niistä oli kysymys ja ne tappeli keskenään sitten. Ja tämän hotellin kohtalo meni silloin niin kuin taivaan tuuli yhdellä pommilla. Siitä oli Suomessakin, oli televisiossa oli ja lehdissäkin oli siitä pommista sitten. Ne syytteli toisiaan nämä järjestöt siellä, että ne keskenään riitelee, mutta niin kuin tämä Michael, niin hän puhui, että se oli hallituksen järjestämä pommi. Ja haluttiin vaan nämä veteraanit pois kuviosta. Sen jälkeen tähän tuli tämä pakolaiskeskus ja nyt se on ollut siinä sitten. En muista miten se on, toistakymmentä vuottahan tämä on ollut tässä. Tämä on erittäin hyvä paikka ollut heille. Tästä on lyhyt matka kaupungille ja viedään bussilla aina ostoksille. Täällä on hienot huoneet ja tämä on hieno paikka kaikin puolin. Mutta kerran mä oon tosiaankin myynyt ja olisin saanut jopa tästä provikatkin, kun ne pojat tarjosi $300,000. Että se olisi ollut ihan merkittävää, että sillä olisi voitu jotain hoitaa asioita täällä sitten kyllä eteenpäin paljonkin.